No niin, hyvää iltapäivää kaikille. Mä olen täällä kertomassa teille ilosanomaa siitä, kuinka Jeesus Kristus Jumalan poika on voimallinen vapauttamaan teidät ja antamaan teille synnit anteeksi. Tämä ei ole vain joku tarina vuosi toisenkin takaa, vaan se on elävää elämää tälläkin hetkellä. Nimittäin Jeesus Kristus elää. Hän ei ole jäänyt hautaan. Hän on kyllä kuollut ja ristiinnaulittu meidän syntiemme tähden, mutta Jeesus Kristus elää tänäkin päivänä. Ja yhä hänen nimessään Jumala vapauttaa ihmisiä, tekee ihmeitä. Ja mekin olemme tämän saman ihmeen saaneet kokea, mitä niin monet uskovat ympäri maailmaa ovat saaneet nähdä omassa elämässään. Nimittäin Raamattu sanoo, että kaikille, jotka ottivat Jeesuksen vastaan, hän antoi voiman tulla Jumalan lapsiksi, niille, jotka uskovat hänen nimeensä. Jumala siis lupaa antaa voiman syntyä uudesti ylhäältä Jumalan lapsiksi niille, jotka ottavat Jeesuksen vastaan. Joten oletko sinä ottanut Jeesusta vastaan? Tämä on kysymys, johon vain sinä voit vastata Jumalan edessä. Jokainen joutuu meistä kerran tekemään Jumalan tilin itsestämme. Ja silloin ei enää ratkaise se, että miten hyvän elämän olemme eläneet, tai kuinka monta ihmistä olemme auttaneet, tai kuinka monta kertaa olemme maksaneet kirkollisveron, sillä nämä ovat vain ulkonaisia asioita. Jumala katsoo meidän sydämeen, ja vain ne, jotka ovat Jeesuksen verellä pestyjä, jotka ovat ottaneet vastaan tuon anteeksiannon hänessä, ovat silloin niitä, jotka pääsevät sinne iankaikkiseen elämään taivaaseen. Jumalan kanssa ei voi leikkiä. Jumala näkee tosiaan meidän sydämemme, joten on todella tärkeää, että meidän sydämemme on kohdallaan Jumalan edessä. Ja meidän sydämemme voi puhdistaa ainoastaan tämä Jeesuksen Kristuksen veri, jonka hän vuodatti Golgatalla meidän syntien puolesta. Jeesuksen veressä on voima antaa se puhdas omatunto, se rauha sydämeen, mitä mikään muu maailman asia ei voi antaa. Et voi saada sitä rauhaa tosiaan uskomalla johonkin tämmöiseen kirkon oppiin tai kuulumalla minkäänlaisen edes kirkokunnan jäsenenä, et voi päästä sinne Jumalan yhteyteen. Nimittäin vain Jeesus on tie sinne Jumalan yhteyteen ja vain hänen kautta tulee se rauha sydämeen. Se rauha sydämeen tulee silloin, kun saat tuntea sen, että syntiäsi on annettu anteeksi, että sinun asiasi on kunnossa Jumalan kanssa. Jumala haluaa tämän myös sinulle. Jumala on voima antaa sinulle uusi elämä, antaa uusi toivo elämään, että saat kokea sen todellisen Jumalan rakkauden. Se on asia, mikä muuttaa sinun elämäsi. Mutta ainoa, mikä erottaa sinut tästä kaikesta sitä hyvästä, mitä Jumala haluaisi antaa sinullekin, on sinun syntisi. Joten tämä on todella tärkeää ymmärtää, että vain synti erottaa Jumalasta. Joten jos sinusta tuntuu, että Jumala on kaukainen, että Jumala ei toimi sinun elämästä, hän ei vastaa sinun rukouksisi, niin voin sanoa sinulle, siihen on olemassa hyvä syy. Syy ei ole se, että Jumala olisi olemassa, tai se, että Jumala ei sinusta välittäisi. Kyllä hän välittää kaikista. Hän rakastaa jokaista ihmistä täälläkin. Hän rakastaa jokaista. Hän on todella elävä Jumala, joka on voimallinen auttamaan ja vastaamaan rukouksiin. Mutta se asia on todella tärkeää ymmärtää, että Jumala ei kuule niiden rukouksia, jotka ovat vielä synnissä, jotka elävät synnin kahleissa ja jotka haluaa kääntyä hänen puoleensa uskoen Jeesuksen. Ei Jumala voisi sillä lailla vastata, kun hän haluaisi. Toki Jumala antaa meille paljon hyvää, mutta jos todella haluat kokea sen, että Jumala alkaa toimimaan elämässäsi ja alkaa vaikuttamaan sinussa ja alkaa vastata rukouksiisi, niin silloin anna elämäsi Jeesukselle kokonaan. Älä tyydy vain siihen, että uskot johon kirkkoon tai että sinä ehkä uskot siihen, että Jumala on olemassa, vaan usko Jeesuksen Kristuksen Jumalan poikaan ja tunnusta syntisi hänelle, tunnusta hänelle, että olet kelvoton itsessäsi, että tarvitset armahtaa ja tarvitset pelastusta, tarvitset Jumalan anteeksi antoa. Se on sinulle tarjona lahjana, jos sinä haluat sen ottaa vastaan. Jumala on voimallinen tänäkin päivänä vapauttamaan sinut ja antamaan sinulle uuden elämän Jeesuksen Kristuksen kautta, sillä hän on Jumalan poika, joka on ristiinnaulittu sinun syntiesi puolesta. Raamattu sanoo, että sen suurempaa rakkautta ei kenelläkään voi olla, kuin että hän antaa henkensä ystävänsä edestä. Jumala siis sanoo tässä meille sen, että suurin rakkauden edustus, mitä hän voi meille antaa, on se, että hän antoi meille Jeesuksen Kristuksen oman poikansa kuolemaan ristille meidän syntien puolesta. Oletko sinä ikinä pystynyt ajatella kuolevasi jonkun hyvän ihmisen puolesta, jonkun suurimman perheen jäsenesi puolesta tai ystäväsi puolesta, ehkä sellaisen ihmisen puolesta joku ehkä uskaltaisi kuolla, mutta Jumalan rakkaus näkyy siinä, että Kristus, kun me vielä olimme syntisiä, kuoli meidän edestämme. Joten voit olla varma siitä, että Jumala rakastaa sinua, kun hän on kerran antanut sinulle tämän iankaikkisen elämän lahjan Jeesuksen Kristuksessa, mutta vain yksi asia estää sinua vastaanottamasta sitä, on sinun oma tahtosi. Jos sinä et tätä lahjaa halua ottaa vastaan, haluat mieluummin paaduttaa sydämesi ja elää synnin tiellä, niin tämä lahja, minkä Jumala on sinulle valmistanut, niin ei sinua silloin hyödytä. Nimittäin eivät kaikki ihmiset pelastu, eivät kaikki ihmiset pääse taivaaseen, vaikka niin paljon Jumala haluaisikin pelastaa jokaisen ihmisen. Se on meidän oma osamme uskoa se, tehdä parannus, kääntyä Jumalan puoleen, uskoa Jeesukseen, se on meidän osamme. Jumala ei sitä väkisin kenellekään anna. Onko se kaveri, mikä
Ei tarvi enää. Tuli se lämpöauto polveen. Älä jätä siitä. Jumala näytti kyllä, että me kohdataan vielä tällä. Ja onnea. No niin, hyvää iltapäivää kaikille. Tänään haluamme teille julistaa ilosanomaa Jeesus Kristuksesta, Jumalan pojasta, joka on meidän syntien puolesta kuollut ristillä. Tämä on ehkä se tuttu tarina, mutta ehkä ette ole vielä ymmärtänyt siitä, kuinka konkreettinen asia se on vielä tämänkin päivän ihmisille. Jumalan poika Jeesus Kristus nimittäin ei ole kuollut, hän ei ole jäänyt sinne hautaan, minne hänet kannettiin sieltä ristiltä, vaan hän elää edelleen tänä päivänä. Hän elää Jumalan oikealle puolelle taivaassa ja tälläkin hetkellä hän toimii täällä maailmassa. Hän toimii Pyhän Hengen kautta, joka vaikuttaa ja joka vaikuttaa ihmisten sydämissä. Ja hän myös puhuu sillekin sanansa kautta, Raamatun sanan kautta yhä tänäkin päivänä. Mutta jos et ole vielä kokenut tätä konkretiaa tässä uskossa, niin kysy siltä silloin, että oletko sinä todella varmasti Jumalan lapsi? Monet uskovat kyllä Jumalaa, monet uskovat erilaisiin uskonnollisiin oppeihin, ehkä johonkin filosofioihin tai kuuluvat johonkin kirkkoon, mutta nämä eivät ole vielä merkkejä siitä, että todella olet Jumalan lapsi. Jumalan lapsiksi päästään vain uudesti syntymisen kautta. Ja uudesti syntyminen tarkoittaa sitä, että kun sinä otat vastaan tuon pelastuksen lahjan henkilökohtaisesti omalle kohdallesi, uskoen siihen, että Jeesus on kuollut puoleksi, ja sitten menet ja tunnustat syntisi Jumalalle ja haluat niistä kääntyä pois, tehdä parannuksen Jumalan edessä. Kadut syntiäsi, niin näin tehdessäsi Jumalan Pyhä Henki tulee sydämeesi, joka on pesty Jeesuksen verellä. Silloin sinä uudesti synnyt Jumalan lapseksi. Tätä ei moni ihminen Suomessakaan tiedä, että miten tärkeää Jumalan silmissä on uudesti syntyä, sillä Jeesus Kristus sanoi itse, joka ei synny uudesti ylhäältä, ei voi nähdä Jumalan valtakuntaa. Joten Jumalan valtakuntaa sinne iänkaikkiseen elämään et voi päästä ilman, että olet tämän uskon askeleen ottanut ja turvannut Jeesukseen omana henkilökohtaisena Herrana ja vapahtajana. Se ei ole mahdollista vain silloin, tai sillä tavalla, että vain uskot johonkin tällaiseen ulkonaiseen asiaan, kuten siihen, että ehkä uskot, että Jumala on olemassa, tai ehkä uskot, että kirkko on hyvä asia, tai ehkä siihen, että pidetään pelastusta hyvänä asiana itse, mutta silti et ole koskaan tästä vastaan. Nimittäin on kaksi asiaa. On eri asia vain kuulla Jumalan sanaa, ja sitten myös toimia sen mukaan, sillä Raamatun mukaan, niin meidän ei tule olla pelkästään sanan kuulijoita, vaan myös sen tekijöitä. Joten oletko sinä koskaan ottanut tätä askelta Jumalan puoleen, vai oletko sinä vain kuullut siitä? Monta ihmiset tulee kerran sanomaan Jumalalle, että me kuulimme sinun opetustasi, me kuulimme sanomaan sinusta, mutta Jumalan poika Jeesus sanoo heille, että minä en ole koskaan tuntenut teitä, menkää pois minun tyköön, että laittomuuden tekijät. Et varmaan haluaisi, että Jumalan poika Jeesus sanoisi viimeisellä tuomiolla nämä sanat sinulle. Hän haluaisi sanoa mieluummin sinulle ne sanat, että tulkaa minun isäni siunatut ja omistakaa sen valtakunta, joka on valmistettu teille maailman perustamista asti. Näin Jeesus Kristus tulee kerran sanomaan niille, jotka ovat ottaneet hänen armonsa vastaan, jotka kuuluvat hänelle, jotka ovat antaneet elämänsä Jeesukselle. Jumala haluaa sinunkin olevan yksi heistä kerran, joten älä enää odota. Älä odota niin pitkään, että sinä kuolet täällä ilman Jeesusta, sillä silloin, jos näin tapahtuu, niin ei enää kuoleman jälkeen ole mahdollista vaihtaa suuntaa, ei ole mahdollista enää tehdä parannusta. Meillä on annettu ainoastaan yksi elämä, jonka aikana joko me uskomme Jeesukseen tai me hylkäämme sen Jumalan kutsun, niin sen Jumalan armon. Tämä armo on nimittäin Raamatun mukaan tullut pelastukseksi kaikille ihmisille. Jumalan armo on ilmestynyt kaikkia varten, sinuakin varten siis. Jumala on valmis armahtamaan ja antamaan sinun syntisi anteeksi. Hän ei vaadi sinulta omia tekojasi, ei omia hyvyyttäsi. Hän vaatii vain yksinkertaisesti sen, että sinä nöyryt hänen edessään, tunnustat, että olet syntinen ja uskot sydämesi puolesta siihen, että Jeesus Kristus on kuollut sinunkin puolestasi. Ja luotat siihen, että hän voi sinut pelastaa. Jumalan pojalla on voima vapauttaa sinut ja antaa sinulle kaikki syntisi anteeksi ja murtaa sinun elämäsi kahleet. Sillä Raamatun mukaan jokainen, joka tekee syntiä, on synnin orja. Jos et ole siis Jeesuksen oma, niin kysyn suoraan, kenen oma sitten olet? Raamattu sanoo, että meillä on vain kaksi valtakuntaa, jotka voi kuulua. Joko Jumalan valtakunta, jossa Jeesus Kristus hallitsee, jossa on rauha ja ilo ja Jumalan tahdon mukainen elämä, puhtaus, pyhyys ja vapaus. Jos tähän valtakuntaan kuulut, niin olet matkalla iänkaikkiseen elämään. Mutta on myös toinen valtakunta, se on pimeyden valtakunta, jossa saatana toimii ja aiheuttaa kaikenlaista pahaa ihmisten elämissä. Ehkä itse ymmärrä sitä, mutta jos et ole todellakaan Jeesuksen omaa, niin sinä kuulut tähän jälkimmäiseen valtakuntaan, pimeyden valtakuntaan. Mutta joka uskoo Jeesukseen, niin Raamattu on tämmöisen lupauksen, että Jumala sillä hetkellä siirtää sinut pimeyden vallasta hänen rakkaan poikansa valtakuntaan.
silloin tapahtuu ikään kuin muodon muutos sinun elämässäsi, sisimmässäsi. Silloin sinä olet Jumalan valtakunnan kansalainen, Jeesuksen oma Jumalan lapsi. Se on mahdollista sinullekin. Se on aivan konkreettinen asia, minkä me olemme uskovina saaneet kokea. Silloin kun olemme lähteneet Jeesusta seuraamaan ja antaneet elämämme hänelle, tämä muutos on tapahtunut. Ja se tapahtuu myös sinunkin elämässäsi, jos sinä uskot siihen Raamatun sanaan, että Jeesus on kuollut sinun syntisi puolesta. Ja hän on voimainen antoansa anteeksi. Hän on Jumalan poika, joka on kärsinyt sinun edestäsi. Tämä on asia, mikä ei vaadi paljon ponnisteluja, omia teologisia pohdintoja tai mitään muutakaan meistä lähtevää. Ainoastaan Jumala haluaa, että me uskomme. Mutta hän haluaa myös, että me todella tulemme synnin tuntoa ja tunnustamme, että olemme syntisiä. Koska vain oikeastaan sitä kautta, kun me tunnustamme syntimme, voimme saada ne anteeksi. Emme saa syntiä anteeksi sillä lailla, että me olemme lapsena kastettuja tai käytetään jonkun konfirmaatio-rippileirin tai ehkä olemme käyneet kirkon ehtoollista nauttimassa. Nämä ovat tämmöisiä asioita, mitkä ovat todella saatanan valheita. Saatana haluaa valella meille, että tällaisilla kirkon rituaaleilla voimme päästä Jumalan yhteyteen, mutta se ei ole näin. Jumalan yhteyteen pääsee vain yhtä tietä, se on Jeesuksen kautta. Jeesuksen kautta pääsemme, me uskomme siihen, mitä hän on tehnyt puolestamme ja todella myös käännymme synnin tieltä. Silloin Jumalan armosta sinä voit pelastua. Tämä on asia, mikä sinun täytyy itse kyllä ratkaista Jumalan edestä. Ei kukaan muu voi tehdä sitä päätös sinun puolestasi. Kukaan ei voi sinun puolestasi uskoa Jumalaan. Sinun täytyy se tehdä itse. Kyllä Jumala toki on se, joka antaa sinulle voiman tulla hänen lapsekseen. Koska Raamatussa luvataan, että kaikille, jotka ottivat Jumalan pojan Jeesuksen vastaan, hän antoi voiman tulla Jumalan lapsiksi. Niille, jotka uskovat hänen nimensä. Joten jos uskot Jeesukseen, Kristukseen ja otat hänet vastaan, sinä otat omalle kohdallesi vastaan sen työn, mitä hän teki puolestasi. Uskot siihen, että Jeesus Kristus on sovittanut minun syntini, niin voin kertoa sinulle sellaisen ilouutisen, että silloin Jumala vastaa sinulle ja tulee muuttamaan sydämesi, antaa sinulle uuden sydämen, antaa pyhän henkensä sinun sydämeesi ja antaa kaikki syntisi anteeksi. Ja silloin sinä olet Jumalan lapsi. Joten älä odota enää, älä enää jää sinne pimeyden valtakuntaan, sinne paikalle, mikä on Jumalan edessä ikään kuin siis kuollut tila, sillä Jumalan sanan mukaan jokainen ihminen, joka ei ole Jeesusta Kristusta ottanut vastaan elämänsä, on kuollut. Sillä synnin palkka on kuolema, mutta Jumalan armolahja on iankaikkinen elämä Jeesus Kristuksessa, meidän Herrassamme. Me haluamme sinua kutsua tänään sille samalle tielle, minne me ja monet muut uskovat kristityt ovat ympäri maailmaa saaneet lähteä. Se tie on semmoinen tie, joka on kyllä meidän ihmisten silmissä varmasti kapea. Sitä Raamattu sanoo, että sana rististä on hullutus niille, jotka kadotukseen joutuvat, mutta meille, jotka pelastumme, se on Jumalan voima. Kumpaan sinä mieluummin uskot? Jumalan sanaa, joka kertoo se, että se sana on todella elävä ja voimallinen, ja että sillä tiellä on ilo ja rauha. Vai uskotko sinä mieluummin ihmisten mielipiteet, jotka sanovat, että Raamattu ei ole muka totta, tai että Jumala on muka ei ole olemassa, tai niin ihmiset, kun uskotko sinä mieluummin vajavaisiin ihmisiin, jotka korottavat tiedettä ja ihmisten omaa viisautta ja ihmisten omaa hyvyyttä, ja uskotko sinä mieluummin sellaiseen? Se on todella rajoittunutta elämää semmoista, että me vaan uskomme ihmisten voimaan, eikä usko Jumalaa, sillä vain Jumala on todella kaikkivaltias. Me olemme huomanneet, että ihmiskunta ei ole pystynyt todella muuttamaan maailman tilannetta, ei minkään näiden monien vuosituhansien aikana. Emme ole koskaan saaneet sotia loppuun, me emme ole koskaan saaneet maailman rauhaa, emme ole koskaan ratkaiseet kaikkia näitä nälän hätää tai sairauksia tai muitakaan ongelmia maailmassa. Miten me siis voimme luottaa ihmisiin? Jumala sanoo, että vain hän on hyvä, vain hän on todella elävä ja todellinen Jumala, joka voi kaiken. Me ihmiset olemme vain ihmisiä ja me kaikki olemme Raamatun mukaan syntisiä. Joten jos uskot mieluummin ihmisten sanaan kuin Raamatun sanaan, joka hän on Jumala antanut meille ihmisten kautta toki, mutta Jumala on silti antanut sen pyhän hengen kautta, se on Jumalan inspiroima sanaa. Jos et sinä tähän sanaan usko, niin Raamattu sanoo kyllä näin, että hullu sanoo sydämessään ei ole Jumalaa. Se on totta, että hulluutta uskoa, ettei Jumala ole olemassa, sillä kaikista luomakunnasta voimme nähdä, että Jumala on elävä ja todellinen, että hän on kaiken luonut. Jos ei Jumala olisi olemassa, niin voin sanoa, että ei olisi mahdollista, että kaikki tämä olisi tullut itsestään. Jumala on sen kaiken tämän luonnon kautta näyttänyt, että hän on todella elävä Jumala. Joten, oletko sinä todella ottanut vastaan tämän Jumalan sanan Raamatussa? Jumala kerran hän nyt sanoo Raamatussa, että joka sanaa halveksii, se tuhotaan, mutta joka käskyä pelkää, se saa palkan. Eli jos sinä todella kunnioitat Jumalan käskyä, Jumalan sanaa, ja sinä otat sen todesta ja haluat tehdä sen mukaan, niin silloin Jumala lupaa sinulle iankaikkisen elämän palkan silloin taivaassa. Mutta jos sinä halveksut tätä Raamatun sanaa ja pidät sitä vain vitsinä, etkä halua siihen uskoa, niin silloin kerran Jumala tulee ottamaan sinut kiinni siitä ja joudut tekemään tilin omasta elämästäsi. Jumala kutsuu kaikkia, hän kutsuu meitä hyvyydessään
luokseen. Hän haluaisi kaikille antaa anteeksi. Hän haluaisi antaa meille kaikille anteeksi annoja arvon. Mutta jos me ihmisinä sen sijaan luulemme olemme viisaampia kuin Jumala ja pidämme todella ihan tyhjänpäiväisen Jumalan lupauksia, niin mitä sinä luulet, voiko silloin Jumala antaa sinulle jakaksi elämän? Voin sanoa sinulle, että se ei ole mahdollista. Jumala haluaa, että me nöyrymme hänen edessään ja tunnustamme, että olemme tehneet syntiä. Silloin Jumala on armollinen. Mutta jos emme näin tee, niin emme voi, olemme silloin vielä synnin tiellä. Olemme ilman Jumalaa, ilman toivoa, ilman elämää. Mutta Jumala voi sinunkin elämässä muuttaa kaiken. Jos sinä haluat tehdä parannuksen ja kääntyä synnistä ja uskoa Jeesukseen, niin Jumala on voimallinen muuttamaan elämäsi. Ja hän on ennen kaikkea voimallinen antamaan kaikki syntisi anteeksi. Ja ei ketään niin pahaa syntistä. Ei ketään ihmistä, joka on niin kaukana Jumalasta, etteikö siellä Jeesus Kristus voisi nostaa. Etteikö Jeesus voisi antaa uutta elämää, etteikö Jeesus voisi antaa kaikkia syntiä anteeksi. Hänen verensä on voimallinen ja väkevä. Siinä on todella suuri myös suoja sinun elämässä. Jumala lupaa auttaa sinua kaikissa, myös kaikissa ongelmissa hän lupaa auttaa sinua. Hän lupaa antaa sinulle myös rauhan sydämeen ja antaa sinulle ilo sydämeen, mitä et kyllä maailmasta voi löytää. Tämän maailman asiat eivät voi sitä sinulle antaa. Jos sinä etsit maailmasta iloa ja lohtua elämääsi, voin sanoa, että se on aivan turha reissu, että sieltä koskaan tule löytämään sitä vastausta, että oikeasti etsit. Ehkä voit saada hetkellistä iloa. Kyllä siitä varmasti saa hetkellistä ilo, kun tuolla viettää iltaa vaikka kapan kanssa tai ystävien kanssa ja yrittää siitä sitten saada sisältöä elämään. Se on vain hetkellistä, voin sanoa. Siellä et koskaan sitä kautta voi saada todellista täyttymistä sydämeesi. Mutta me voimme luvata sinulle sen, että Jeesus Kristus voi auttaa sinua siinä. Hän voi antaa sinulle sen, mitä todella etsit. Sillä hän on kuollut sitä varten, että sä voisit päästä Jumalan yhteyteen ja voisit kokea sen Jumalan rakkauden, jota varten itse asiassa Jumala on luonut sinut. Hän on luvannut, hän sanoi sanasta, hän on luonut kaiken itseään varten. Hän on luonut ihmislapsen itseään varten. Sinuakin hän on luonut sinut sitä varten, että hän voisi kerran tuntea sinut, että sinä voit tuntea hänet. Hän haluaa meidän kanssa henkilökohtaisen suhteen. Jumala ei ole kiinnostunut siitä, että me vain teemme tyhjiä uskonnollisia rituaaleja hänen edessä, että me rukoilemme jotain iltarukousta tai isämeiden rukousta tai menemme kirkkoon tunnustamaan uskon tunnustuksessa, että jotakin tyhjiä sanoja. Ei Jumala tällaista halua. Hän haluaa, että sinä tunnet hänet henkilökohtaisesti. Uskot Jeesuksen omakohtaisesti sellaisen, että hän on joka päivä todellinen sinun elämässäsi. Jeesus on todellinen ja elävä sinunkin sydämessäsi. Tämä on kuule asia, mitä ei voi peikata Jumalan edessä. Me voi valehdella hänelle. Se joko on näin tai ei ole. Kyllä sinä itse työelämässä varmasti tiedät, että onko Jeesus Kristus sinun sydämessä vai ei. Nyt tämä Raamatussa sanotaan, että jolla ei ole Kristuksen henkeä, se ei ole hänen omansa. Se on aika hurja juttu. Ja Raamatun mukaan Kristuksen omia eivät ole ne, jotka esimerkiksi uskovat Jumalan olemassaoloon. Ei, sillä Raamatun mukaan jopa riivaatkin uskovat Jumalaan. Kyllä saatanakin uskoo Jumalan olemassaoloon. Mutta oletko sinä ottanut vastaan Jeesusta? Oletko sinä ottanut Jeesuksen arvoa vastaan omalle kohdallesi? Oletko sinä tunnustanut syntisyytensä hänen edessään? Se on asia, mitä